E18 valtatieosuus Muurla-Lohja avataan liikenteelle syksyllä 2008. Uusi moottoritieosuus on noin 51 kilometriä pitkä ja sisältää 7 moottoritietunnelia. Tunneleiden avulla vähennetään ympäristöhaittoja ja säilytetään olemassa oleva luonto tunneleiden päällä. Tunneleiden yhteispituus on 5,2 kilometriä, joista pisin on noin 2,2 kilometriä pitkä Karnaisten tunneli. Kaikki moottoritietunnelit ovat kaksoistunneleita. Ajoneuvotunnelit yhdistetään toisiinsa palo- ja savuosastoiduilla yhdyskäytävillä. Järjestelyillä eliminoidaan kohtaamisonnettomuudet ja varmistetaan ihmisille lyhyt poistumistie kaikissa tilanteissa. Liikenteen seuranta ja ohjaus, samoin kuin palo-, onnettomuus- ja poikkeustilanteet, hallitaan varmennetulla sähköenergian syötöllä sekä ilmanvaihto, savunpoisto, valaistus, liikenteen hallinta, turva- ja valvontajärjestelmillä. Uusi tunneliliikennemerkki kertoo, että edessä on tunneli. Kun ajat tunneliin, ota aurinkolasit pois päästä. Tunnelissa ajaessa ajoneuvossa on käytettävä ajovaloja. Ajoneuvoa ei saa peruuttaa eikä tehdä U-käännöstä. Ajoneuvon saa pysäyttää vain hätätilanteessa. Jos pysähdyt, sammuta moottori ja kytke hätävilkut päälle. Jalankulku ja pyöräily on kielletty. Samoin hidas liikenne, kuten traktorit ja työkoneet, ovat kiellettyjä. Raskaalle liikenteelle on ohituskielto. Kaistojen käyttöä ohjataan ajoratojen yläpuolella olevilla kaistaopasteilla. Normaalitilanteessa kaistaopasteet ja liikennevalot eivät ole käytössä. Kaistaopastin pimeänä tai vihreä alaspäin osoittava nuoli kertoo, että ajokaistaa saa käyttää. Keltainen vinonuoli määrää vaihtamaan kaistaa. Punainen ruksi ilmoittaa, että kaistaa ei saa käyttää. Pidä tunnelissa ajaessasi turvaväli edellä ajavaan autoon. Älä ylitä tunnelin nopeusrajoitusta. Ohjeita ja liikennesääntöjä noudattamalla ajotunnelissa on turvallista. Jos autoosi tulee vika tai polttoaine loppuu, laita hätävilkut päälle ja yritä ajaa autosi tunnelista ulos. Jos se ei onnistu, pysähdy ulkopientarelle mahdollisimman lähelle betonikaidetta. Tunneleissa on hätäasemia runsaan 100 metrin välein. Niissä on hätäpuhelin, sammutin ja painike palohälytystä varten. Eri ajosuuntien tunneleiden välissä on myös 250 metrin välein yhdyskäytäviä, jotka johtavat vastakkaisen ajosuunnan tunneliin. Vihreät poistumisopasteet ohjaavat lähimpään yhdyskäytävään, jossa on myös hätäpuhelin. Laita hätävilkut päälle. Seuraa poistumisopasteita ja siirry varovaisuutta noudattaen lähimpään yhdyskäytävään tai hätäasemalle. Varo muuta liikennettä. Hätäpuhelimella saat yhteyden hätäkeskukseen. Kerro hätäkeskukselle tilanne ja sijaintisi. Noudata saamiasi ohjeita. Odota avun saapumista. Jos tunnelissa tapahtuu onnettomuus, tunneli suljetaan ja liikenne pysäytetään liikennevaloin ja puomein tunnelin suuaukolle. Karnaisten tunnelissa liikenne voidaan pysäyttää myös tunnelin sisälle. Kun näet punaisen liikennevalon, pysäytä auto, laita hätävilkut päälle, sammuta moottori ja odota ohjeita. Tulipalosta tunnelissa varoitetaan kuulutuksin ja opastein. Tulipalo. Poistu hätäuloskäyntiin. Brand. Använd nödutgången. Fire. Use the emergency exit. Jos palon sattuessa olet tunnelin sisällä, poistu viivyttelemättä autosta ja hakeudu suuaukosta ulos tai yhdyskäytävään. Jätä avaimet virtalukkoon.